Kevät lähtee taas käyntiin. Ensikäynnistys. Ei tiedä mitä tapahtuu. Just laitettiin bensaa sinne ja akku kiinni. Ei mitään käsitystä, miten se toimiiko se vai ei. Viime syksynä se oli vähän huono käymään ja käynnistymään. Katsotaan niin. Mutta nyt täytyy muistaa, että mä avaan nyt ainakin hanan. Ai niin, muista hana. Niin kaasarihan on rutikuiva, kun sulla oli Niin, se auki. joo. Kaasari on täysin kuiva. Ja sitten sehän voi vaikka vuotaa kuin seula. Voi. Mutta nyt sitten näkee, kun mä merkkasin, niin sitten näkee, koska se on auki ja koska se ei ole. Mua vähän jännittää. Aika vähän, mutta kuitenkin. Joo, mua ei jännitä, kun se joko toimii tai ei. Niin. Onko tää näin hölmö tää hana, että se on alas päällä ja se pitää ylös asti vääntää kiinni? Joo. Niin keskellä on ressi. Joo. Ei se on hölmö, se on japanilaiset suunnitellut se sillä lailla, silloin se on hyvä. No se on ilmeisesti, mä en vaan vielä ymmärrä sitä. Sä et ymmärrä, no fiksumpaa porukkaa kuin me. Joo. Nyt Niin jännittää. mun mielestä pitäisi olla silleen, että on niinku on ja off ja res on sitten. Niin, ressi olisi ylhäällä, niin se olisi niinku loogista näin. Pitääkö Niinku. soittaa, mikä Soichiro se on se Honda? Soichiro Hondalle, joo. Ei tokkopa elää enää. Ei. Vedäks mä nyt... Tässä on muuten ero tässä huikassa. Sä oot itse säätänyt sen tiedät. Joo, siinä on pikkuvälys edelleen, mutta en mä tiedä. Se on, ja nyt kun se vetää täysille, niin huikkaläppä on täysin kiinni. Et nyt se toimii ainakin jotenkin. Koska siinä oli niin pitkä väli. Niin, ei se mennyt kiinni kokonaan se huikkaläppä. Mutta on siinä pikkuvälys nytkin, mutta Aika pieni. aika pieni verrattuna edelliseen. En mä tiedä. Nyt siellä on, kato nyt, ettei se tiputa bensaa siellä, nyt kun se on vähän aikaa ollut auki. Ei, pääset sä sinne alas kyykkyyn. Ei ainakaan startin päälle. Niin, kyllä se lorottaa, kyllä se näkee, jos se vuotaa. Ja toi mun asentama bensaletkukin siellä hanaa, se on vaan plopsin. Niin, mutta ei se tarvii sen enempää olla. Ei se mitään. Ai niin, ja sitten kun on glykolit vaihdettu, niin sehän voi vuotaa sitäkin. Voi se vuotaa sitäkin. Ota huikkaa vähän pienemmälle. Vittu, sehän lähti käyntiin. Jumalauta. Aika helppo. Aika helposti muuten Ei lähti. vieläkään vaikuta kierroksiin tää huikka paljon. Joo, kato se, niin. No se oli se ihmeellinen se huikka. No vähän. Vaikuttaa. Meni sen täysillä ja Joo, okei. se toimii. Joo, niin se, joo. Mutta siinä on edelleen niinku tyhjä liikettä tavallaan, mutta ei ollenkaan niin paljon kuin aikaisemmin. Ei se nostanut kierroksia. Se ei nostanut oli, ja se, kun se ei vetänyt läppääkin, nyt se vetää sen kiinni. Juku pliut. Mä painan huikan pois. Ja nyt, toki täytyy muistaa, että se on nyt tullut tuolta 20 asteen lämmöstä, että se on nyt niinku lämmin, sillä kesälämmin toi vehje. Mutta kuitenkin se lähti ihan yllättäen iloisesti käyntiin. Mä luulin, että sitä tarvii sahata vähän pidempään jo. Koira kyllä. Juku pliut. Täytyy käyttää se kuumaksi ja katsoa, että Joo, koe onko ajo. se flektit päälle. Siellä on vakuut, sillä saa ajaa. Saa. Ota toi, mä hakea sulle kypärä. Joo. Vai No ihan säkin voit käydä eka niin. Mun pyynnöstä vaihdettiin kanssa glykolit, mutta ne näytti siinä säiliöön katsottuna tai tuohon ylimenosäiliöön, että ne oli vähän karut, mutta itse asiassa ne ei ollut ollenkaan huonot. Tästä on todella helppo katsoa glykolit tuolta jostain. yleisessä käytössä oleva kypärä. Joo, koeajo kypärä. Se on vähän pölyinen. Otat sen ajat. Aja vaan. Ai niin, penkki pitää olla. Joo. Käy sä eka heittää pieni lenkki. No.
Mä en tiedä, mä näin yhden videon näistä, että kytkin voi pitkällisen seisonnan jälkeen, että ne levyt vähän niinku tarttuu ja on tahmeet, että Joo. joku oli seissyt pidempään, niin Oliks tässä muuten, tässä piti laittaa valotkin erikseen, nää ei oo päällä niinku Hondassa. Poissa, joo, valot on. Joo, joo. Mitään muuta siihen, ei nyt hirveästi muuta. Niin, no siellä on muistaakseni pääsuutin on pykälää isompi. Mut sitä ei oikeastaan tässä vielä pääse näkemään, että se melkein niin kuin ykkösellä, kolmosella, nelosella meni jotenkuten, mutta vitosella ja kutosella ei oikein niin kuin jaksanut. Tai siis se ei ollut vaan jaksamisesta kiinni, vaan tuntui, että se ei käynyt enää hyvin puhtaasti siellä. Toisaalta niin se, että se ei jaksa kutosella, niin se tietysti siitä kiinni, että vanha kaksipuolikas, että joo, eihän siinä niin kuin liikaa voimaa ole. Käynnistyvyys vähän takkus aina välillä, mutta se oli ainakin Kaide Säätistä Huikkaa ja korjaussarja Kaasariin, niin se joo. Se toimii. Niin Huikka ei tosi aikaisemmin nostanut kierroksia ja nythän se nostaa ihan selkeästi, että Mä menen nyt tuolla saada ykköspäälle. se on varmaan tahmea jo. Ei siinä. Eikä me ei olla edes koskettu kytkimeen. Ei olla koskettu kytkimeen. Ei. Käytön puutetta. Kyllä se ottaa jo kivasti. Joo. Onko se kylmä vielä? On. Voitte sudittaa. Todella aikuismaista. Se hyytyy, kun antaa täydekkaansa. Mutta se voi olla vähän kylmä vielä. Joo, ja nythän me ei olla säädetty mitään vielä. Se voi olla hieno säätö. Voi olla se kylmä vielä. Niin, pitääkö? Ottaa lämpömittari. Ei tietenkään. Valo, lämpövaloa. Niin, sit kun se käy kuumana, niin sit. Joo. Missä täällä on silinteri? Täällä on niin muovia, ei tätä voi käyttää. Joo. Ajat sä? Joo, mä käyn vähän joo. Ai. Me ollaan notkeita poikia, joo. No, ei se osunut tuohon muoviin. Ei kuitenkin se pystyy. Tämmöstä.